kuvaa. Joo, pistää. Tää on sitä JP pienkonetta mikä pärisee. Joo. Mites siinä on tehoja suhteessa meikävehkeeseen? Mä oikein kerran hirveesti analysoin sitä sun vehkeä. Se on painopiste paremmin. Joo, no sitä laitettiinkin vähän taaksepäin. Ja mulla se on aika pitkälti siinä, mihin mä se joskus määritin. Se on yllättävän takana, missä pitää olla. Onneksi löysin ohjat siihen painopisteeseen. Mä olisin laittanut sen meinaa muuten 5 senttiä edemmäs. Kokeile ylhäällä miten toi sattuu. Joo. Se on 200 grammaa painavampi. Isommilla liikkeillä. Nätisti tulee. Kyllä ihan tosi hyvä. Miellyttävä kapistuslenkä. Sitten annetaan sivuperäisemmin kanssa samanlainen. Aika maltillisesti. Isommilla sivuperäisemmän liikkeen. Haluatko JP lennättää? Mä en halua kyllä tällä sivutuulella ajaa. Aina tykästyttää kauheasti lennätyttää, että ei millään halua sen pois. Joo, lähinnä tuolla toiset akutkin. Pitää sit akkujen kiinnitystä vielä parantaa, et ei kannata mitään ihan uskomattomia ääriliikkeitä. Niin ulkopuolisia. Sisäpuolisia voi vetää niin paljon kuin kone jaksaa puskea, kyllä ne pysyy siellä. Ulkopuolista ainoa missä se voi. Siellä on akkuakin ihan tolkuttomasti veljellä. Pitää siihen kehittää kyllä joskus sellaiset niinku lukittavat. Mä mietiskellä sieltä. Akun kiinnitykseen vai? Ettei oo tarra. Niin, et se on lukittava sellainen Jaa. nauha. Saako jostain semmosia, tiedätkö, jos semmonen tavallaan semmonen solki, Niin, mikä tiedätkö, siis jos tyyli peräkärryn perälaita. Se on semmonen, niin kun sä kiristät sen, Joo.
Niin jos se on sen tyyppinen, niin kuin, että se on niin kuin, että se tavallaan kiristää sitä vähäsen sitä nauhaa. Sit jos se on semmonen vaan joku koukku, niin sit se pitäisi olla elastinen se. Kelaanpa tätä laskeutumispolitiikkaa Joo. miettä. Kun niitä mun mielestä on olemassa. Niitä mun mielestä on niinku olemassa. Onko puhas sivutuuli taas niinku äskenkin? Kohtalaisen puhas. Pikkasen. Kohtuullisen vastainen näyttää niinku toi iso putki, mut no joo nyt kääntyi sivuun. Kiva, kun tää kone on 2 pikselin kokoinen tässä kuvassa. Kelaanpa vähän maltillisemmin sitä. Akun suhteen ei ole mitään hätää. Siellä on vielä yli puolet. Sivuperäisemmässä sanoo